Hiljaa. Tomen asiento. Olkaa hyvät ja istukaa. Amados hermanos y amigos. Rakkaat ystävät, veljet ja sisaret, tänä iltana Jesús está con nosotros. Jeesus on meidän kanssamme. Y Jesús Ja hän está con nosotros on meidän kanssamme. no porque el predicador lo diga. Ei sen vuoksi, että sanan julistaja sen sanoo. Tenemos muchas luces. Ei sen tähden, että meillä on näin hieno ilta. No porque somos buenos. Ei sen tähden, että me olemme niin hyviä. No porque Ei sen estamos en tähden, la ciudad de San Justo. että me olemme Huston Por nada kaupungissa. de eso. Ei Jesús mistään está con näistä nosotros syistä. Hän on sen porque tähden dijo meidän kanssamme, että que hän así sanoi, donde habría reunidos että hän dos o on tres siellä, en missä mi 2 nombre. tai 3 on hänen ¿Sabes qué dijo nimessään Jesús? koolla. Yo voy a estar en medio de Ajattele, hän sanoo, että siellä ellos. hän Y él on. está, porque estamos reunidos en su nombre. Me olemme Dale hänen ese nimessään aplauso porque él kokoontuneet merece ja sen gloria tähden y hän on honra. meidän kanssamme täällä. Aleluya y Sen tähden alabanza a su ylistämmekäämme pueblo häntä. esta noche. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Y dice la Biblia, Raamattu sanoo, y entrando él en la barca, ja kun hän sus astui discípulos veneeseen, le hänen siguieron. opetuslapsensa seurasivat häntä. Y aquí se levantó una tempestad tan grande que las olas Mutta siellä cubrían la merellä barca, syntyi pero él kova dormía. myrsky, Y vinieron sus discípulos ja vene oli y le uppoamaisillaan. despertaron diciendo, Señor, Ja hänen sálvanos opetuslapsensa que sanoivat perecemos. hänelle, pelasta Y él meidät les Herra. dijo, ¿por qué teméis, hombres Ja de hänen poca fe? opetuslapsilleen hän sanoi, Levantándose reprendió a los vientos y al älkää mar, peljätkö te y se hizo vähäuskoiset. grande bonanza. Y Ja los sitten hombres hän tyynnytti se myrskyn. maravillaron diciendo, ¿qué hombre es este? Que Ja aún opetuslapset jäivät los vientos ihmeissään y el katselemaan, mar le obedecen. minkälainen oli heidän Que mestarinsa, kun hän pystyi es tuulenkin este tyynnyttämään. Que aún los vientos Mikä mies y el on mar tämä, jota sekä le tuuli että obedecen. myrsky tottelevat? Pero en este pasaje de la Biblia, la palabra de Dios Tässä Raamatun kohdassa dice, y entrando él en la barca, sus discípulos sanotaan, le että kun siguieron. hän nousi veneeseen, niin hänen opetuslapsensa ¿Cuántos seurasivat häntä. De los que estamos en esta noche Kuinka monet meistä, reunidos en este jotka olemme lugar, täällä tänä se iltana, consideran cristianos? todella Levanten la mano. pitävät itseään kristittynä? ¿Están seguros? Oletteko varmoja, että Bajen la olette mano. kristittyjä? Laskekaa alas kätenne. La Biblia, Raamattu la sanoo, palabra de Dios, se on Jumalan sana, nos joka sanoo, enseña claramente qué es ser un cristiano. Raamattu opettaa selvästi, mitä on todellinen kristitty. Pero no lo son. Monet sanovat, että he ovat Es muy kristittyjä, mutta eivät fácil ole sitä. manejar estadísticas y On hablar de hyvin millones y helppo millones y millones y puhua millones de cristianos por el miljoonista solo hecho de kristityistä, decir que son cristianos. jotka sanovat itseään kristityiksi. Hay una cifra que se maneja en la actualidad On eräs que más de un määrä, 80 o un josta paljon 90% puhutaan del pueblo latinoamericano. esimerkiksi Etelä-Amerikassa, että noin 90% meistä on kristittyjä. Miramos las noticias policiales Mutta kun me katsomme samanaikaisesti esimerkiksi poliisitiedoituksia, no solo Latinoamérica, sino el mundo voi entero, kuinka paljon ne nos damos puhuvatkaan cuenta tätä väitettä que estas vastaan. cifras no son correctas. Tämä 90% kristittyjä ei ole todellisia kristittyjä Etelä-Amerikassa, vaikka niin väitetään. Dicen conocer a Dios. Monet sanovat, että he tuntevat Jumalan, mutta le niegan. he kieltävät La hänet Biblia teoillansa. Dice en Jumalan Hechos, sana sanoo capítulo 11, verso 26 apostolien algo, dice, tekojen y los 9, discípulos, 27. a los discípulos se los llamó cristianos por primera Että vez opetuslapsia en kutsuttiin Antioquía. kristityiksi Escúchame ensimmäisen bien. kerran A Antiokiassa. los discípulos se Opetuslapsia. los llamó Opetuslapsia cristianos kutsuttiin por kristityiksi primera vez ensimmäisen kerran en Antiokiassa. Antioquía. Y aquí en este pasaje que hemos leído nuevamente dice, Ja tässä Raamatun kohdassa, jonka luimme, sanotaan, että kun kun Jeesus nousi veneeseen, niin hänen opetuslapsensa seurasivat häntä. Että ihminen on todella kristitty, hän on Jeesuksen opetuslapsi, joka seuraa häntä. Ylistäkäämme Herraa. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Y en primera de Juan, Ja ensimmäisessä Capítulo Johanneksen 2. evankeliumissa verso 3. Aquí la Biblia 2 puede mostrarnos ja que es ser 3 un cristiano. sanotaan näin,
mikä on todellinen sabemos kristitty. que nosotros le conocemos Ja tästä me tiedämme, että tunnemme hänet, sus mandamientos. että me noudatamme hänen käskyjänsä. Ja mitä vielä? Yo le conozco y no guardo sus mandamientos. Jos joku sanoo, että el minä tal es tunnen hänet, mentiroso. mutta en La noudata verdad hänen no käskyjänsä, está en niin él. sellainen henkilö Pero el on que valehtelija. guarda su palabra, Mutta joka en este, noudattaa hänen verdaderamente käskyjänsä, el amor de Dios se hänessä ha todella Jumalan perfeccionado. rakkaus Por on esto tullut sabemos täydelliseksi. que estamos en él. Ja El que sellainen dice henkilö on que hänessä, permanece en él, joka debe sanoo pysyvänsä andar hänessä. como él, Hänen Jesús, pitää anduvo. Un kulkea, cristiano vaeltaa niin kuin debe hän andar como Jesús vaeltaa, niin kuin anduvo. Kristus vaelsi. Amén. Amen. ¿Cuántos son cristianos? Levanten la Kuinka mano. paljon nyt on kristittyjä? ¿Están Nostakaapa andando kätenne como ylös. Jesús anduvo en la tierra? Te siis ¿Están kuljette, caminando vaellatte niin como kuin Dios Kristus dice vaelsi en su maailmassa. palabra? Bajen sus manos. ¿Sabes, amigo, Nostakaa kätenne amiga, alas. qué sorpresa nos llevaríamos? Si realmente Voi kuinka yllättyneitä ne me olisimmekaan, jos sea Jumala el que nos itse indique, Señor, ¿cuáles son tus hijos? ¿Cuáles näyttäisi son tus oikein, seguidores? kuinka moni meistä ¿Cuáles on todellisia son tus fieles Kristuksen cristianos? seuraajia, todellisia, Creo que nos uskollisia Kristuksen avergonzaríamos de seuraajia. verdad. Minä uskon, Porque että la monet Biblia joutuisivat dice häpeään, que para ser cristianos koska Raamattu hay sanoo, que ser seguidores de Jesús. täytyy olla Y para ensinnäkin ser seguidores Kristuksen de Jesús seuraaja, joka hay on que andar todellinen como kristitty. él Ja pitää anduvo. kulkea, vaeltaa No niin kuin hän podemos andar vaelsi. como queremos nosotros. Ei me voi vaeltaa No niin kuin podemos meidän inventarnos päähämme una pälkähtää. Biblia a nuestro modo, Me emme ni voi a nuestro myöskään sanaa parecer, julistaa, ni a nuestro gusto. selittää Y niin hay kuin me haluamme. millones de cristianos que dicen Tuhannet que son ja taas cristianos tuhannet y jamás kristityt han leído la Biblia. Y jamás eivät ole se han edes koskaan preocupado lukeneet por Jumalan conocer sanaa. la palabra de Dios. Eivät koskaan ole edes kantaneet huolta siitä, että tuntisivat Jumalan sanan. He sanovat tuntevansa Jumalan, mutta teoillaan hänet kieltävät. Minä tahtoisin sanoa jotakin tänä iltana. Jeesus sanoi, missä 2 tai 3 todella on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän kanssaan. Ja hän on täällä meidän kanssamme tänä iltana. Todelliset kristityt tuovat Kristuksen mukaansa kokouksiinsa. Es muy fácil decir soy cristiano. On helppo sanoa, että minä olen Para kristitty, ser cristiano hay que caminar mutta conforme a la kristityn voluntad de Dios. pitää kulkea Para Jumalan ser tahdon cristiano hay que mukaisesti. caminar en esta tierra Kristityn del pitää mismo tässä modo ajassa kulkea que como anduvo Jesús. niin kuin hän kulki, Del mismo modo como Él nos enseñó. niin kuin hän meille opetti. Haciendo la perfecta voluntad del Dios que está en los Tehden cielos. hänen Que su täydellistä vida tahtoa cumplida aquí en la elämässämme, tierra, la voluntad de nuestro Padre. niin kuin Jeesus teki taivaan isän No tahtoa todos en la tierra elämässään son maan cristianos. päällä. Pero si todos Mutta jos somos kaikki criaturas de Dios. olemme Jumalan Todos luomia, somos creación de Dios. me olemme Jumalan Aquí kädestä hay una gran lähteneitä. diferencia Tällä on entre ser suuri ero y entre ser olla criatura Jumalan de luoma Dios. tai olla Todos Jumalan nosotros sí somos todellinen criaturas de Jumalan Dios. lapsi, Pero kristitty. cristianos son aquellos que creen, Mutta aquellos que viven, todellisia kristittyjä aquellos que ovat ne, hacen la voluntad de Dios jotka uskovat y que andan ja en toteuttavat esta tierra, elämässään como dice la Jumalan Biblia, tahtoa. como Jesús anduvo. Niin kuin Pero sabes, Kristus vaelsi, Dios niin en he su amor vaeltavat. y en su misericordia Mutta nyt Jumala quiere suuressa que todos rakkaudessaan ja nosotros armossaan tahtoo, entremos en el reino de Dios. että me Que kaikki ninguno se pääsisimme pierda. sisälle Jumalan Pero valtakuntaan. realmente para ser seguidores de Jesús, Että me hay que olisimme caminar todella en Kristuksen pos de él. seuraajia. Hay Sitä que Jumala andar haluaa. como él anduvo. Että me ¿Sabes? kulkisimme ja vaeltaisimme Si niin tú kuin hän quieres vaelsi. ser un médico, Jos sinä haluat olla lääkäri, ir a la facultad de medicina. mitä sinun pitää tehdä? Mennä lääketieteelliseen Entrar a estudiar en la oppilaitokseen. facultad. Sinun pitää Comprar los sinne mennä libros de medicina ja ostaa kirjat. que se te indiquen tu Ja maestro. sinulle täytyy neuvoa, miten sinun pitää opiskella. Hayas cumplimentado todas las materias. Ja sitten las vasta hayas kun sinä rendido, olet kaiken hayas opiskellut läpi, cumplido con los requisitos sinä olet que se te jokaisen han ainoan demandado. ohjeen mukaan Entonces tehnyt un ja día kaiken sen täyttänyt. recibirás el título Ja vasta sen jälkeen, kun sinä olet kaiken tehnyt niin kuin on käsketty ja kaikesta suoriutunut, sinusta vasta voidaan y maravillosa antaa profesión. tällainen lausunto, että sinä olet lääkäri ja sinä voit palvella yhteiskuntaa Tienes que lääkärinä. ir a la facultad de derecho. Jos sinä haluat olla tuomari,
Sinun täytyy mennä oikeustieteelliseen laitokseen opiskelemaan. Ja sinun täytyy alistua sikäläisten sääntöjen alle. Sinun täytyy suoriutua niistä tehtävistä ja tenteistä. Sinun täytyy opiskella. Sinun täytyy valmistua. Ennen sinulle ei anneta titteliä, tuomarin titteliä. Jos sinä ajattelet, että sinun pitää olla todellinen kristitty, todellinen opetuslapsi, tässä on suuri ero. Jos sinä haluat olla Jeesuksen seuraaja, todellinen kristitty, kuuntele nyt. Sinun täytyy mennä Jumalan kouluun. Sinun täytyy ennen kaikkea hankkia Jumalan kirja. Tiedätkö, mikä on Jumalan kirja maan päällä? Ja tiedätkö, että Herralla on hänen oppilaitoksessaan erinomainen opettaja? La facultad de Dios. Jumalallinen oppilaitos La iglesia de Jesús. on Kristuksen seurakunta La maan iglesia päällä. de Jesús es Kristuksen la seurakunta facultad de Dios. on Jumalan Los libros oppilaitos de maan Dios päällä. son la Biblia. Ja Raamattu on Jumalan kirja. Que tú debes comenzar Sitä sinun no pitää solamente aprender. ei ni a ainoastaan oír. No siendo lukea, oidores, que eso vaan no es sinun lo täytyy importante. sitä myöskin Lo elämässäsi importante es ruveta ser panemaan hacedores, käytäntöön. cumplidores, hombres y mujeres que viven Herra de tahtoo, acuerdo a la palabra että de Dios. Y maailmassa sabes, olisi ihmisiä, cuando jotka haya täyttävät transcurrido hänen el tiempo, tahtoansa ja tekevät hänen sanansa la mukaan. Biblia dice que también tú has de recibir el diploma. Ja sitten Raamattu sanoo, että kyllä sinäkin eräänä päivänä valmistut. ¿Cuál es? Dios dijo, sé fiel hasta la muerte y Jeesus yo te sanoi, otorgaré että la corona de la vida. ole uskollinen El kuolemaan diploma de asti, Dios niin para minä sus annan hijos. sinulle iankaikkisen elämän kruunun. Silloin meidät todella kruunataan. Silloin me Gloria a Dios. valmistumme. Fuerte ese aplauso al Señor. Aleluya. Ylistäkäämme Herraa, halleluja. Bendito sea Jesucristo. Siunattu olkoon elämän Herra Jeesus Kristus. Muchos dicen conocer a Dios. Monet sanovat, että he mas con tuntevat sus hechos le Jumalan, niegan. mutta teoillaan Hombre, hänet mujer. kieltävät. Mies ja La Biblia es nainen, la palabra de Dios. Jumalan sana Raamattu Jesucristo es nuestro maestro. Y él on dejó como Raamattu ja representante de Jeesus la tierra Kristus al on meidän Espíritu Santo. opettajamme. Y dijo, él os enseñará todas Ja hän las sanoi, cosas. että Pyhä Yo me Henki, voy, kun hän tulee pero es necesario sen que el jälkeen, kun Espíritu minä Santo olen venga. lähtenyt, niin Y hän cuando él venga, opettaa os enseñará kaiken, todas las cosas. mitä tarvitsee El Espíritu tietää Santo, Jumalasta. según la Jumalan Biblia, Pyhä es Henki el representante de Dios on aquí en la Jeesuksen tierra. Kristuksen El edustaja encargado maan de päällä. los negocios, Hän el opettaa, que dirige la iglesia hän de ohjaa, Jesucristo en la hän tierra, es el siunaa, Espíritu hän Santo tekee de teot, Dios. hän ottaa isän omasta ja antaa Amen. meille. Pyhä Henki, Qué bueno. voi miten hyvä. Aleluya. Halleluja. El Espíritu Santo no se equivoca nunca. Jumalan Pyhä Henki ei Y él koskaan os dirá erehdy. toda verdad, dice la Biblia. Ja hän johtaa Aquel meidät que täyteen es sincero, totuuteen, Dios le revela todas las cosas. koska Aquel que es fiel, Pyhä Henki tietää Dios le kaikki enseña Jumalan todas las salaisuudet. cosas. Fíjate bien, Ajattele ¿qué nyt, sucede cuando nosotros queremos ser cristianos? kun me tahdomme verdaderos, olla todella seguidores, kristittyjä, discípulos de Jeesuksen Jesucristo. Kristuksen No seuraajia, ser un número en las estadísticas de las ei naciones. vain olla joku numero No ser siellä uno luetteloissa, más entre la multitud. No ei decir, soy yksi cristiano joukossa, y no serlo. Como la gran mayoría de los hombres en la tierra. niin kuin Es muy monet fácil decir, soy ovat cristiano vain y nimeltään vivir como kristittyjä queremos. ja elävät Pero niin kuin Dios parhaaksi näkevät. Quiere que sus hijos, sus seguidores, sean fieles y vivan no como ellos les parece. sino Jeesus que vivan de tahtoo, että acuerdo hänen a la palabra de seuraajansa Dios. elävät niin La kuin palabra hän de Dios eli, nos enseña hänen cuál tahtonsa es la mukaan. voluntad de Dios para nosotros. Ja Y Jumalan aquí en sana la Biblia opettaa, vemos mikä on Jumalan tahto en este meidän pasaje elämäämme como sus nähden. discípulos iban tras Jesús, le seguían. Jeesuksen Iban tras opetuslapset sus pasos. seurasivat häntä. Él subió a la barca, dice la Biblia. Raamattu sanoo, että hän nousi veneeseen ja opetuslapset seurasivat. La gran multitud que rodeaba a Minä Jesús voin y sus nähdä discípulos. suuren kansanjoukon, Cuando joka estos subían a ympäröi la barca, Jeesusta. ellos se quedaron hacia Mutta la se costa, suuri kansanjoukko jäi mirando cómo rannalle. Jesús, Vain cómo opetuslapset sus nousivat seguidores, hänen cómo los kanssaan veneeseensä, cristianos koska iban ne detrás de veneeseen, Jesucristo. koska he olivat hänen Y ellos se seuraajiaan. quedaron allí, Toiset mirando jäivät rannalle. cómo ellos subían a la barca. He katselivat, Ja kuinka siinä opetuslapset nousivat Se veneeseen. hizo a la mar.
Ja nyt tämä vene lähti Luego que merelle. todos subieron, Jesús dio la orden y la barca salió a la mar. Jeesus Pero dice antoi la Biblia, määräyksen ja vene que al lähti poco vesille. tiempo que la barca se hizo a la mar, se levantó una tempestad Ja siellä muy kun grande. vene oli merellä, Tan grande era la niin nousi tempestad kova que myrsky. cubrían la barca. Ja Dice que aallot las olivat niin olas suuret, cubrían la barca. että ne Y hombres peittivät de tämän mar, veneen. como Pedro, como Juan, que eran hombres conocedores. Ja vaikka nuo opetuslapset olivatkin miehiä, jotka olivat kasvaneet meren läheisyydessä ja olivat monet myrskyt läpikäyneet, mutta nyt oli sellainen myrsky, että he pelkäsivät, koska nyt näytti siltä, että tuo koko venhe uppoaa. Ajattele nyt, kun he olivat antautuneet Kristusta seuraamaan, he tahtoivat häntä kaikessa palvella. Eivät kaikki murheet ja taistelut siihen loppuneet, vaan tuli myrsky merellä, kun he Jeesusta seurasivat. Joskus käy niin, että kun me päätämme todella lähteä seuraamaan Kristusta, tuleekin myrsky. Ja tulee vaikeuksia, jotka koittavat saada meidät peräytymään. Mutta todelliset kristityt tietävät, että Jumalan sanassa on lupauksia. Pysyviä, kestäviä lupauksia niille, jotka häntä palvelevat ja häntä seuraavat. Ja yksi niistä on, että jos Jumala on meidän kanssamme, niin kuka voi olla meitä vastaan? Mies ja nainen. Oletko jo jättänyt syntielämän? Oletko jättänyt vanhan elämän? Oletko nyt lähdössä maailmaan Kristuksen kanssa? Jos olet sen tehnyt, voi olla, että tulee myrsky. Voi olla, että juuri siitä syystä, että sinä olit elämän Herran Jeesuksen vastaan elämäsi, nousi myrsky. Ja nyt tämä myrsky näytti, että se peittää koko venheen. Ja näytti siltä, että venhe uppoaa. Voi. Mitenkä tuntui siltä, että koko venhe hajoaa. Purjeet repeävät. Ja siinä myrskyssä eräs opetuslapsista tuli Jeesuksen tykö ja sanoi, Herra, pelasta meidät. Ja Jeesus katsoi heitä. Hän näki myrskyn. Hän nousi seisomaan. Ja hän sanoi, miehet, minkä tähden te pelkäätte vähäuskoiset? Ja Jeesus nuhteli myrskyä ja sen seurauksena tuli suuri tyven. Ja opetuslapset sanoivat, kuka on tämä, jota sekä meri että myrsky tottelevat. Ei hän ole kuka tahansa, hän on elävän Jumalan poika, kaikkivaltias poika. Tämä Jeesus on meidän kanssamme tänään. Hän on meidän kanssa tänään täällä. Hän ei ole kuka tahansa mies. Hän on Jumalan poika. Hän on Messias. Hän on Kristus. Hän on se voideltu. Hän on se, jonka Jumala lähetti maailmaan. Että joka ainut, joka häneen uskoo, ei menehtyisi, ei hukkuisi, vaan saisi ihan kaikki sen elämän. Ei ne ole kristittyjä, jotka sitä vain suullansa tunnustavat, vaan ne, jotka häntä palvelevat, jotka elävät hänen tahtonsa mukaan. Ystäväni, älä tyydy, että sinä olet vain yksi numero noissa tilastoissa. Vaan vaadi, että sinun elämäsi todella kohtaa elämän Jumalan, että saat todellisen kristityn pelastusvarmuuden sydämeesi. Että sinulle tulee varmuus siitä, että sinun nimesi on elämän kirjassa. Älä tyydy vähempään. Mikään muu ei Jumalalle riitä. Ihmisten kunnia ei Jumalalle kelpaa.
Dijo Jesús, el que me dice Señor, Jeesus Señor. sanoi, ei kaikki, jotka sanovat Herra, Herra. No todo el que me dice Señor, Señor, Ei kaikki, jotka sanovat Herra, Herra, es de los míos. ole minun omiani. No todos Eivät kaikki, jotka los que me nombran. hänen nimeänsä mainitsevat, ole hänen omiansa. Muchos me dicen conocer. Monet sanovat, että me tunnemme hänet, mutta heidän tekonsa kieltävät hänet. ¡Aleluya! Ystävä, halleluja. Alabado sea Dios. Ylistetty olkoon Jumala. Amigo, amiga, Ystävä, tú dirás en esta noche, sinä sanot tänä iltana, ¿pero qué debo hacer? mitä minun pitää tehdä, että minusta tulisi todellinen kristitty. Tan difícil es ser hijo de Dios. Onko se niin vaikeata tulla Jumalan No es lapseksi? difícil. Ei se ole Pero Dios demanda vaikeata. algo de nosotros. Jumala ei vaadi Demanda meiltä sinceridad. jotakin, mitä emme Dios voi demanda tehdä, sinceridad. vaan hän vaatii meiltä Dios demanda que vilpittömyyttä. nos humillemos y que reconozcamos. Jumala odottaa, että me nöyrtyisimme ja tunnustaisimme hänet omistajaksemme, isännäksemme, isäksemme. Pero la Biblia dice que al Señor tu Dios adorarás y a él solamente Ihminen on servirás. kumartanut monia asioita, monia jumalia, El hombre se ha acostumbrado mutta Jumala on sanassaan sanonut, että ainoastaan häntä meidän pitää palvoa ja palvella. creadas por Dios que a Dios mismo. Monet palvelevat Dios luotua demanda enemmän de kuin nosotros luojaa. sinceridad. Dios demanda de nosotros Jumala que vaatii vivamos una meiltä, vida digna, honrada, honesta aquí että en la me tierra. todella eläisimme vilpittömätti elämämme hänelle. Que andemos en la tierra como él anduvo. Y la Biblia dice, amigo, amiga, Raamattu sanoo, la Biblia dice ystäväni, justificados pues por la fe. että meidät vanhurskautetaan uskon kautta por medio de Jeesuksen nuestro nimessä. Señor Jesucristo. Tú te has preguntado qué debo hacer para ser cristiano. Oletko sinä kysynyt, mitä sinun pitää tehdä, että sinusta tulisi todellinen kristitty? Debes pedirle perdón por tus pecados. Sinun pitää pyytää häneltä syntejäsi Debes anteeksi. reconocerle a él como el Señor de tu vida. Ja sinä tulet tuntemaan hänet todellisena elämän antajana. Que entre en tu vida para poder caminar en la tierra. Ja sitten sinä saat voiman vaeltaaksesi hänen tahtonsa mukaan hänen seurassansa. Ja sinä voit kulkea tässä maailmassa niin kuin Jeesus vaelsi. Ja siten me kunnioitamme Kristusta todella teoillamme. Jos sinä mies tai nainen, vaikka sinä kohtaat sen jälkeen taisteluita elämässäsi, monet sanovat, että sinä olet väärällä tiellä. Mutta minä sanon sinulle, Jeesus sanoi, maailmassa teillä on ahdistus, mutta älkää peljätkö, minä olen voittanut maailman. Ihminen, joka ei ole uudesti syntynyt, ei tätä käsitä. Hänelle tämä on hullutusta. Halleluja. Pero nosotros, Mutta me, los seguidores de Jesucristo, Jeesuksen Kristuksen seuraajat, los que reconocemos nuestras jotka debilidades, olemme tulleet tuntemaan, että hän on los que meidän sabemos elämämme que Herra, no hay fuerza en nosotros, meille hän antaa los que voiman, sabemos que somos débiles, koska hän tietää, että me porque olemme Dios dijo, mi heikkoja. poder se perfecciona en vuestra debilidad. Ja me tunnemme, että hänen voimansa juuri meidän heikkoudessamme tulee täydelliseksi. Vienen tempestades, Tulee myrskyjä. el mundo arrecia contra ti. Maailma La nousee miseria, sinua la vastaan. necesidad, la enfermedad, los problemas, la familia, Tulee monia arremeten contra ti. vaikeuksia ehkä. Parece que vas a zozobrar, Sinusta tuntuu, että nyt sinun elämäsi pursi uppoaa. que parece que te vas a hundir en el medio del mar. Ja sinusta näyttää siltä, että kaikki on lopussa, Hermano, hermana, veljeni ja si tú eres un sisareni. discípulo de Jesucristo, Mutta jos sinä olet Jeesuksen tú eres un Kristuksen cristiano. seuraaja, Cuando el mundo todellinen arremeta kristitty, contra ti, cuando los problemas vengan contra ti, kun cuando vaikeudet la tulevat tempestad sinua parece que vastaan, ha de hacer kun hundir tu myrsky vida, on hurjimmillaan, tú tendrás tu mano, tocarás a Jesús que está a tu lado. sinä tunnet, että Jeesus on sinun kätesi ulottuvilla, ja sinä sanot, Jeesus, auta minua, pelasta minut. Ja sinä näet, miten hän sinun elämäsi
myrskyjä nuhtelee ja koet, miten valtava rauha täyttää koko olemuksesi. Hän on luvannut olla joka päivä omiensa kanssa. Amigo, amiga. Ystävä. Aleluya. Alleluja. El evangelio de Jesucristo. Jeesuksen Kristuksen No es una evankeliumi historia antigua contada ei nuevamente. ole mikään vanha No es una kulunut historia de historia. hombres. Ei se ole kirjoitettu ihmisten järjen ja mielipiteiden mukaan. Porque aquel que en mí cree Sillä vielä tänä päivänä, joka uskoo siihen Jumalan sanaan, no vendrá condenación. Mas ha luottaa pasado de häneen, muerte a vida. ei koskaan tule tuomituksi, vaan hänet siirretään kuolemasta elämään, tuomiosta armahdukseen. Me olemme Jeesuksen Kristuksen seuraajia, me, jotka teemme hänen tahtoansa elämässämme, jotka vaellamme niin kuin hän vaelsi. Oi, jos maailmassa olisi niin paljon kristittyjä kuin sanotaan, maailma olisi toisenlainen. Ei olisi kaiken näköistä väkivaltaa niin kuin nyt on, mutta ihminen jatkuvasti pettää itseänsä. Pettää sen tähden, että ei tunne totuutta. Mutta sinä tänään tiedät jotakin ihmeellistä. Sinusta voi tulla Kristuksen opetuslapsi, todellinen Jumalan lapsi. Ja sinä voit tulla siitä suuresta joukosta, joka massana kulkee kristityn nimellä tuntematta Kristusta. Ja sinut tänään asetetaan Kristuksessa siihen asemaan, mikä on kristityn asema. Sinusta tulee Kristuksen opetuslapsi, todellinen Kristuksen seuraaja. Nousetko sinä tänä iltana hänen venheeseensä? Tahdotko seurata häntä niin kuin hänen opetuslapsensa? Jos sinä haluat, niin sinun pitää ottaa nämä askeleet. Sinä tietysti voit kieltäytyä tästä. Mutta Raamattu sanoo, jotka uskovat ja tunnustavat hänen nimensä, ne saavat voiman tulla Jumalan lapsiksi. Jumala odottaa sinulta ei hyviä tekoja, vaan sitä, että sinä uskot häneen ja hänen armoonsa. Ja jos sen teet, Raamattu sanoo, että sinä pelastut. Ei kukaan voi sanoa Jumalalle, että minä ostan pelastuksen hyvillä teoillani. Et voi koskaan sitä tehdä, mutta sinä voit uskoa ja uskossa omistaa pelastus. Ei tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Me olemme uskon kautta pelastettuja. Ainoastaan uskon kautta. Ei meidän omien uhriemme ja uhraustemme takia. Ainoastaan uskon kautta häneen. Ja Jeesus sanoo tänä iltana jokaiselle, joka haluaa olla todellinen Kristuksen seuraaja, usko ainoastaan, ja sinä pelastut, ja koko sinun perhekuntasi. Tiedätkö yhden asian? Sinun on vain noustava Jeesuksen kanssa hänen venheeseensä. Hän on aina sen jälkeen sinun kanssasi, ystäväni. Jeesus on täällä tänä iltana. Jos haluat todella häntä lähteä seuraamaan, sinä otat hänet vastaan tänä iltana. Sinä lähdet ulos siitä kansamassasta, joka tunnustaa itsensä kristityksi, mutta eivät sitä ole. Sinä nouset hänten kanssaan pelastuksen veneeseen ja sinä saat kokea, että elämä hänen seurassa on erilaista. Sinä sanoudut irti niistä, jotka eivät ole todellisia kristittyjä. Silloin kun sinä astut hänen kanssaan hänen venheeseensä, tahdotko olla Kristuksen seuraaja? Tahdotko lähteä hänen kanssaan purjehtimaan? Tahdotko olla todellinen Kristuksen seuraaja? Tahdotko ottaa hänet vastaan pelastajana? Nosta kätesi ylös. Hyvin ylös kätesi.
Nosta hyvin ylös Aquellos que kätesi. están sentados, póngase de pie con su Ne, mano. jotka ovat Nadie istumassa, baje su mano, nouskaa mantenga su mano ylös. en alto. Mira, no tengas duda. Si tú Pitäkää quieres kätenne subir a la barca, ylhäällä. no sea que te quedes, que la barca salga y te pierdas este viaje. Jeesus kutsuu sinua seuraansa, hänen venheeseensä. Tahdotko jäädä rannalle vai tahdotko lähteä hänen mukaansa, hänen seurassaan? Para que esta multitud que ha levantado su mano en esta noche pueda venir con su mano en alto a un encuentro con Dios. Ottakaa köydet pois, että tämä kansanjoukko Ven saa amiga, tulla ven tänne padre, ven madre. kohtaamaan elämän Ven abuelo, Herraa. no te quedes. Tämä kansanjoukko, joka haluaa tänä iltana lähteä seuraamaan Herraa Jeesusta Ven con Kristusta, Jesucristo. purjehtimaan hänen seurassaan, No seas un número en las hänen estadísticas. kanssaan. Sé un cristiano de verdad. Permite que Tästä tu illasta nombre esté lähtien escrito en sinä el et libro ole de la vain vida, en el libro de Dios. yksi numero Ese es el único registro que kristittyjen sirve. tilastoista, El libro de la vida. vaan sinä olet todella Jumalan lapsi Y el que tästä esté escrito lähtien. en ese libro tendrá la vida eterna. Ven amigo, ven amiga, Raamattu ven Jumalan padre, sana ven sanoo, madre, että ven joka abuelo. hänen tykönsä tulee, Ven joven. saa iankaikkisen elämän. Tulee isä, tulee äiti, tulee Ven con tu mano en nuorukainen, alto, varón. tulee hänen tykönsä, Ven con tu mano tulee en alto, mujer. käsi kohotettuna Jumalalle Ven merkiksi. joven. Täältä tulen, Acércate a Jesucristo. tulee nuori, Sube a la tulee barca Jeesuksen esta noche. lähelle, tulee hänen venheeseensä. Que Jesús te está esperando. Jeesus No te odottaa quedes a lo sinua. lejos, no te vayas sin Jesús. Älä jää kauaksi. Mientras los hermanos oran a Dios. Sinä aikana, Que kun ninguno que uskovat venga con rukoilevat necesidad de Dios Herraa, en esta noche se vaya sin Jesús. sinä tulet Ven amigo, tänne acércate, Padre. antamaan elämäsi Acércate, Jeesukselle. abuelo. Acércate, abuela, no te quedes a lo lejos. Älä Mujer, sinäkään, iso äiti, ven a jää subir a la sinne, barca con Jesús. vaan tule Sé sinäkin cristiano. mukaan. Sé un seguidor. Sinustakin vielä Herra tahtoo tehdä Jumalan lapsen. Acércate que Él te está esperando. Hän Mira, no temas. rakastaa sinua ja hän Él kutsuu prometió estar sinua. con nosotros. Hän on Ha luvannut venido olla personas meidän con sus manos en kanssamme alto, joka acérquese. päivä. Que los hermanos de las iglesias nos ayuden en esta tarea. Veljet ja sisaret, Que ninguno que auttakaa esté a tu lado näitä, jotka se nyt vaya sin ovat Jesús. elämänsä Herralle antamassa. Que ninguno que necesite a Cristo salga de aquí. Että ei sin Él kukaan, en joka su tarvitsee corazón. Kristusta, Amigo, lähtisi amiga, tästä kokouksesta padre, madre, pois abuelo, niin, abuela, että ei hän joven, kohtaisi niño, elämän niña. Herraa. Ven a Jesucristo. Sinä esta äiti, noche. isä, Ven abuelo, ven abuela, ven niño, ven joven. tule, Aquellos que tule han venido sinäkin con su iso mano en alto, äiti, mantengan su mano en alto, tule cierren sinäkin sus ojos. Kristuksen tykö. Herra Mientras rakastaa la iglesia sinua. ora a Dios, mientras la iglesia clama a Dios, mientras la iglesia Sinä aikana, llora a Dios, kun Kristuksen seurakunnan jäsenet rukoilevat en esta noche. keskittyneesti Tú ven, amigo, esille ven, tulleiden amiga. puolesta, Ven padre, ven madre, minä kutsun vielä sinua, joka et ole tullut. acércate. Tule, Dios te está esperando. tule Jeesuksen Venid a mí läheisyyteen. todos. Hän on sanonut, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja Yo os haré raskautetut, descansar. ja minä annan teille levon. Padre, acércate. Isä, Padre, acércate. isä, Abuelo, ven. iso äiti, Jesús te está esperando. tule. No te vayas sin Jesús en esta noche. Älä mene tänä iltana Amigo, pois amiga. ilman Jeesusta. Ven que Dios vive y es real. Jeesus elää, Ven con tu mano en Jumala alto. elää ja hän on todellinen. Dios bendiga las vidas que siguen llegando. Herra, Mujer, siunatkoon kaikkien Dios te está elämää, llamando. jotka nyt tulevat esille alttarille. Sube a la barca con Jesús. Nouse hänen kanssaan Dios te venheeseen. bendiga, mujer. Dios te bendiga, Herra, joven. sinua nainen Dios te bendiga, siunatkoon. esposo, Herra, sinua esposa. nuori mies Dios bendiga siunatkoon. aquellos que siguen Herra, teitä acercándose a avioparit Dios. siunatkoon. Alabado sea Jesucristo. Yhdistetty olkoon Herra. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Dios está con nosotros. Jumala on Amén. meidän kanssamme. Cierra Amen. tus ojos. Sulje silmäsi. La barca está Venhe esperando. odottaa Sal sinua. de la multitud. Lähde ulos No mires. kansajoukosta. La barca cuando se aleja, sube arriba de ella. Vai jäätkö katselemaan, Sabes, kuinka Kristuksen se venhe levantará hänen viento y opetuslastensa tempestades, kanssa Pero Jesús está loittonee con rannasta? Y cuando Nouse venga el viento y la venheeseen. tempestad, Vaikka tulisi myrskyjä, hän on meidän cuando la fe no kanssamme. falle, le diremos Jesús, sálvanos que Kun meidän perecemos. voimamme loppuvat, me huudamme Herra, armahda ja auta meitä. Reprenderá Ja los hän vientos y el vielä mar, tänä päivänä la nuhtelee dificultad myrskyä. de los problemas. Hän nuhtelee meidän vaikeuksiamme. Amiga, Tulee ihana rauha. Dios te ama, Padre.
Jumala rakastaa sinua isä, Jumala rakastaa sinua äiti, Jumala rakastaa teitä avioparit. Acércate a Él. Tulkaa hänen luoksensa, älä enää kärsi synnissä. Dios te está esperando. Kristus rakastaa sinua, hän odottaa Ven sinua. amigo, amiga. Tule ystävä hänen luoksensa. Dios te ama. Jumala No se rakastaa preocupe sinua. por los que caen tocados por Dios. Dios está tocando las vidas. Älköön kukaan Dios está moviendo su mano. pelästykö, jos joku Jumalan voiman alla kaatuu siellä yleisen joukossa. En medio de ustedes. Jumala pitää Con huolen absoluta kaikessa. libertad. Que Jatka nadie sinä vain entorpezca al Espíritu Santo. rukousta. Dejemos que Dios derrame su Annetaan bendición. täysi como Él quiere. vapaus, että Herra Dejemos saa que Dios toque toimia nuestras meidän vidas. keskuudessamme Dejemos niin que el kuin hän Espíritu Santo haluaa. nos acaricie. Dejemos que Dios Annetaan Jumalan rompa pyhän cadenas. hengen käsitellä Que meidän Dios nos dé elämäämme. corazones y vidas nuevas. Dejemos que Rukoillaan, Dios että Herra obre antaisi nuestras vidas. uuden sydämen, Amigo, amiga. uuden elämän sinulle tänä Jesús te iltana. ama. Jeesus Acércate. rakastaa sinua. Acércate que Jesús Tule te está lähelle. esperando. Tule lähelle, hän Veo odottaa como sinua. muchas almas siguen llegando. Veo Oi, como täällä on muchos se monia, suman monia y se sieluja tänä acercan a iltana, Dios. jotka tänä iltana Ven. tulevat todella Kristuksen A un encuentro con opetuslapsiksi, Dios. hänen, Nadie se preocupe omiksi por los que lapsikseen. siguen siendo tocados por Dios. jotka kohtaavat Ruego que nadie se hänet. preocupe por ello. Dios está tocando, Dios está moviendo su mano. Jeesus on meidän Dios está kanssamme. glorificando su nombre. Jatkuvasti Dios va a hän seguir tocando. koskettelee meidän Él es el sydämiämme. dueño de todo. Hän on Él está kaiken aquí. omistaja. Dijimos que Jesús está con nosotros. Hän on meidän Cuando kanssamme. Jesús se mueve, Ja kun hän on cosas meidän suceden. kanssamme ja tekee muchos son työtään, tocados por el poder del cielo. monet Muchos van a tuntevat seguir hänen siendo tocados por ver kosketuksensa. la mano de Dios cómo se mueve. Monet tuntevat, Cómo Dios sigue miten tocando, Jumalan cómo käsi Dios sigue koskettaa rompiendo heitä. cadenas, cómo Dios sigue rompiendo Monet ataduras, tuntevat, cómo Dios sigue miten tocando Jumala las vidas. jatkuvasti Nadie se särkee preocupe. kahleita, Dios está con nosotros. koska hän on meidän kanssamme. Dios está con nosotros. Sigue Hän on meidän tocando, kanssamme Señor. ja hän Sigue koskettaa moviendo tu meitä. mano de poder, Dios bueno. Herra, Sigue glorificando tu anna nombre. kätesi kosketus Aleluya. näille avun Toca tarpeessa Dios. oleville jatkuvasti. Acaricia, Señor. Oi Herra, Acaricia anna tus heidän hijos, tuntea tu sinun pueblo. rakkauden Cierra tus kätesi ojos. kosketuksen. Nadie se sobresalte por aquellos que son tocados y caen bajo Ei el poder de kukaan, Dios. ei kenenkään Quiera tarvitse Dios que todos nosotros olla levoton niiden takia, seamos jotka tocados y kaatuvat, jos caigamos Jumalan voima koskettaa. bajo ese poder divino. Jumalan voima on meidän Uno de päällämme. nosotros se va a sentir mal luego. Jumalan voima koskettaa, Dios es bueno. koska hän on hyvä. Sigue Hän moviendo osaa tu oikein mano, meitä Espíritu käsitellä. Santo. Sigue Herra, glorificando a Jesucristo, Señor. Herra, kirkasta Toca jatkuvasti Dios Jeesus ahora. Kristus. Sopla Dios ahora. Tócale, Dios Puhalla mío. Tócale, Dios mío. voimassasi, Sigue tocando las vidas, niin sigue että rompiendo ihmiset las saavat cadenas. tuntea, Sigue miten liberando kahleet los oprimidos. katkeavat, Aleluya. miten apu tulee, vapaus Gloria koittaa. a Dios. Kunnia Jumalalle. Sigue moviendo tu mano dulce, Jesucristo. Herra, Sigue kosketa tocando la vida, cierra tus jatkuvasti. ojos. Kosketa Y dile, jatkuvasti. Jesús, tócame a mí ahora. Sano sinäkin, Jesús, Herra, tócame a mí. kosketa minua Quiero nyt. recibir de ti en esta noche. Jeesus, minä tahdon tänä iltana tuntea Halleluja. sinun kosketuksesi. Poder de Dios, santo eres. Sinä, Jumala, olet Esto pyhä. es real. Sinä olet todellinen. Y Dios está tocando las vidas y moviendo Kiitos su mano. Herralle, hän koskettaa tänä Halleluja. iltana sinun elämääsi. Toca, Señor. Kosketa, Acaricia Herra. estas vidas con tu mano. Tócale en el nombre de Jesucristo, Dios mío. Kiitos Herra, että sinä Jeesus nimessä Halleluja. kosketat näitä sieluja tänä iltana. Santo eres, Jesús. Herra, Jeesus, sinä olet Santo pyhä. eres, Dios bueno. Sinä olet pyhä. Aleluya. Halleluja. Abre tus ojos, Aukaise nyt silmäsi, hombre, mujer. mies ja nainen. ¿Quieren subir a la barca con Jesús? Sinä todella haluat tänä iltana nousta Jeesuksen kanssa hänen venheeseensä. Sinä tahdot olla Jeesuksen opetuslapsi. Incline su rostro Paina nyt pääsi y rukoukseen. repita conmigo con toda su fuerza. Toista tämä rukous No minun con su kanssani. mente, con su voz. Ei vain Esta oración. aivan Repítala koneellisesti, con vaan todo koko su corazón sydämestäsi. esta noche. Repítala ahora. Padre amado, Toista tämä. Rakas Señor mío taivaallinen Isä, y Dios bueno. minun Me isäni, arrepiento, Dios, hyvä Jumala. de todos mis pecados. Minä teen parannuksen kaikista Me synneistäni arrepiento, tänä Dios, iltana. Minä de teen todas mis parannuksen faltas. kaikista Me arrepiento, erheistäni, Dios, de Minä teen todas mis parannuksen rebeliones. kaikesta Acepto minun Jesús kapinallisuudestani. como mi Minä otan Señor, Jeesuksen vastaan pelastajana como mi Dios.
niin kuin minun Herranani, minun omistajanani, minun pelastajanani. Oi Herra, kirjoita minun nimeni elämän kirjaan tänä iltana ja opeta minua todella rakastamaan sinua ja vaeltamaan tässä ajassa armosi avulla niin kuin sinä vaelsit. Sinä olet hyvä Jumala. Minä luotan sinuun. Kiitos Jeesuksesta, Kristuksesta. Amen. Amen. Aukaiskaa silmänne. Herra teitä siunatkoon, ystävät. Nyt, rakas veljeni ja sisareni, Jeesuksessa, Kristuksessa, me olemme nyt veljiä ja sisaria Jeesuksessa. Ja Raamattu sanoo, että me olemme Jumalan lapsia. Me olemme taivaan valtakunnan perillisiä. Me olemme Jeesuksen kanssa perillisiä. Me olemme taivaan Jumalan lapsia. Minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. En koskaan tule teitä hylkäämään. Nyt sinä olet ottanut Jeesuksen vastaan ja noussut hänen venheeseensä. Voi tulla myrskyä, mutta sinä tiedät, sinä et ole yksin. Ja jos sinulle tulee sellainen hetki, että et tiedä mitä tehdä, sinä kosketat häntä, joka on sinun kanssasi, ja hän tietää, miten asiat järjestetään. Koska hänelle ei tuota mikään sinun vaikeutesi ongelmaa. Koska hän on luvannut olla meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun saakka. Hän on sanonut, minä olen joka päivä teidän kanssanne maailman loppuun saakka. Ja jos Herra on meidän kanssamme, niin kuka voi olla meitä vastaan? Herra sinua siunatkoon. Jumala sinua siunatkoon. Nyt sinä olet Jumalan lapsi. Ja nyt kun sinulla tulee joku vaikeus, ei sinun tarvitse sanoa, että anakondia rukoile sinä minun puolestasi, vaan sinulla on Jeesus sinun vierelläsi. Sinä voit häneltä suoraan pyytää apua. Etkä sinä pyydä vain omaan elämäsi apua Herralta, vaan sinä pyydät myöskin niiden elämään apua häneltä, jotka ovat sinua lähellä, koska sinä olet Jumalan lapsi. Sinulla on nyt oikeus puhua Jumalan kanssa Jeesus nimessä. Ja Jumala on luvannut vastata omien lastensa rukouksiin. Olette tänä iltanakin jättäytyneet jo Jumalan lapsia ja teillä on tämä oikeus. Minulla on eräs tervehdys sinulta, sinulle Kristukselta. Ja minä annan sen nyt sinulle. Oikein voimakas syleily Kristukselta sinulle. Ota se vastaan tänä iltana. Tämä rakkauden syleily häneltä, joka sinua rakastaa. Herra sinua siunatkoon. Herra sinua siunatkoon. Fuerte ese aplauso para Jesús. Aleluya. Voi ylistys Kristuksen kunniaksi. Nyt rukoillaan sairauden puolesta. Ei ole väliä mikä sairaus sinulla on. Herra on sen parantava. Herra armahda nyt. Herra kosketa nyt. Herra särje nyt sielun vihollisen kahleita. Kosketa nyt. Jeesuksen nimessä saatana, minä käsken sinut ulos. Sairauden henke tulos Jeesus nimessä. Jeesuksen nimessä minä vapautan ihmisten mielet, jotka ovat sidottuja. Herra, Pyhän Hengen voiman kautta kosketa nyt ihmisiä, jotka ovat avun tarpeessa. Vapauta heitä. Herra, sinä parannat kuvenrepeämiä. Herra, sinä nyt kosketat sellaisia. Herra Jeesus rakas. Oi Herra, kosketa sairaita. Herra, kosketa armossasi. Kosketa. Kosketa Herra, kosketa. Kosketa. Särje perkeleen kahleita. Saatanallinen henki, joka olet sitonut ihmisiä. Lähde ulos Jeesus nimessä nyt.
Kosketa Herra, kosketa Herra. Oi Herra, pyydän, että sinä jatkuvasti kosketat ihmisiä, vapautat ihmisiä. Oi Herra, tee tyhjäksi perkeleen tekoja Jeesus nimessä nyt. Minä nuhtelen sairauden henkiä. Oi Herra, paranna reumatismisia. Herra, paranna, vapauta sidottuja, Herra. Oi Herra, minä nuhtelen kaikkia sairautta, joka on aiheuttanut sokeutta Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä julistan terveyttä. Herra, kosketa jatkuvasti. Herra, särje siteitä jatkuvasti. Kiitos Herra, että teet sen. Minä kiitän sinua. Sinä korjaat ihmisten jalkoja, jalkavikoja. Herra, sinä olet Pyhän Henkesi kautta nyt tekemässä työtäsi. Kiitos, että sinä jatkuvasti toimit. Kaikki noituuden henket käsken ulos Jeesuksen nimessä. Kaikki mustan noituuden henket, jotka ovat pitäneet ihmisiä sidottuina, minä käsken teitä ulos Jeesuksen nimessä. Saatana, sinä lasket vapaaksi nyt Jeesus nimessä sitomiasi sieluja. Herra, kiitos, että ne jatkuvasti kosketat. Kiitos, että jatkuvasti kosketat. Oi Herra, sinä parannat sellaisetkin, jotka on kyttyrä. Herra, kosketat heitä väkevällä voimallasi. Sinä ojennat heidän kumaraan painuneen olemuksensa. Herra, kiitos, että sinä kosketat. Kiitos, että nyt tässä hetkessä teet ihmeitä. Oi Herra, kosketa jatkuvasti. Kosketa avun tarpeessa olevia, Herra. Herra, jatkuvasti. Kosketa, Herra. Kiitos, Herra, että sinä jatkuvasti kosketat. Nyt, Herra, nyt, Herra. Oi Herra, kiitos, että sinä nyt poistat ihmisiltä sairauksia, jotka ovat heidän elämänsä kiduttaneet. Oi Herra, kiitos, että ne jatkuvasti kosketat. Kosketa, Herra. Järjestysmiehet, pitäkää järjestystä. Auttakaa ihmisiä, jotka tarvitsevat apua. Nuhtelen kaikkia spiritistin aiheuttamia henkiä, kaikkia saatanallisia sitovia henkiä, erilaisten noituuden henkien vallassa olevia ihmisiä. Herra, vapauta nyt Pyhän Hengen voiman kautta. Vapauta heitä, Jeesus. Kiitos Herra, että sinä kosketat. Sinä vapautat heitä noituuden henkistä tässä hetkessä Jeesus nimessä. Kiitos Herra, että saan nuhdella myöskin pitaalitautia. Jeesus julistaa vapautta, terveyttä sinun nimessäsi. Nyt Herra, kiitos, että kosketat. Kiitos, että vapautat nyt Herra, nyt Herra. Kiitos Herra, että vapautat nyt Herra. Kosketat nyt, kosketat nyt. Kiitos Herra, jos rakas, sinä vapautat nyt perkeleen sitomia ihmisiä. Sinä katkaiset kahleita nyt, Jeesus. Kaikki perkeleen kirous poistuu Jeesus nimessä niiden elämästä, jotka nyt huutavat avuksensa sinua. Herra, sinä kosketat nyt. Vapauta ihmisten mielet palvomaan sinua. Vapauta ihmisten mielet saatanan kahleista nyt. Oi Herra, kosketa ja kuivaa. Herra Jeesus rakas, märkäpaiseet, pahat mätäkasvaimet, Herra, kosketa Herra. Irroita niiden juuret niin, että ne parantuvat, että ihmiset kokevat terveyden sinun nimessäsi. Oi Herra Jeesus rakas, sinä voit korjata hampaatkin. Täällä tunnemme Jumalan voiman. Me tunnemme Jumalan voiman. Jeesuksen nimessä eläköön toivo ja rakkaus. Nimeni on Nelia. ¿Aceptó a Jesús cuándo? Pero fue hace ya cuando estuvo la primera campaña, cuando me agarró el cólico renal. Ensimmäisen kampanjan aikana tällä alueella minä annoin elämäni Jeesukselle. ¿Cuánto tiempo?
poquito tiempo, Claro. después ya dejé. ¿Sabe una cosa? Que no lo... ¿Y si venía Cristo en este interín, qué pasaba? ¿Sabe que se quedaba? Minä en ole ollut uskollinen Herralle, vaikka minä silloin ensimmäisen kampanjan aikana vuosi sitten annoin elämäni Herralle. En el ombligo y me empezaba a hinchar todas, las piernas, todo. Entonces ese día cuando yo vine a la campaña la semana que vinieron, entonces me fui a La primera semana vinimos el 20 de Minä marzo, tulin ¿verdad? uudelleen evankeliskampanjaan, kun te aloititte tämän evankeliskampanjan. Y empecé como que me ardía la barriga. Entonces después yo le pedí que me ore ahí abajo y usted me oró y ahí me llevaron a la carpa. Y de ahí empecé, como que me estaban quemando y empecé a echar como un agua. ¿Qué pasó con el tumor? Ya no Ja tengo más minulla nada, oli ya no me sisälläni queda mucho, kasvain, así suuri tenía kasvain, esto. joka näkyy Y una hermana uloskin me päin. dijo, Minut Dios te vietiin tuonne curó, me dijo, Dios te rukousteltaan operó. ja Y una minun hermana que puolestani me oró rukoiltiin. bastante. Y yo estoy muy Ja eräs veli agradecida. oikein erikoisesti rukoili minun puolestani. Sí, Ja porque siellä yo tenía un Jumala hijo también que suoritti tenía un leikkauksen, soplo y una jossa minun herida. tuo Y me acuerdo cuando usted päällekin fue a una päin iglesia y näkyvä me dijo, kasvain häipyi "No se kokonaan. desespere, hermana, que ese nene se va Tuo a veli curar". sanoi minulle, että Y älä ahora, sinä gracias a ole Dios, mi hijo toivoton, tiene että 3 kyllä Herra años. sinut voi Y él tänä siempre iltana dice, vielä "El hombre de leikata Galilea ja pasó parantaa. Dios y me curó". Vamos a darle un fuerte aplauso a Jesucristo. Ja niin kävi, niin että Herra siellä minut paransi Yo lo voy a täydellisesti. traer al nene. Vamos a darle un fuerte aplauso a Jesucristo. Aleluya. Fuerte el aplauso al Señor. Lupaa tuoda omaisia myöskin kokouksiin. Annetaan Gloria a Dios. voimakas ylistys Herralle. Rosario Vázquez. Nimeni on pasó, Rosario? Rosario Vázquez. Bueno, me dolía mucho la columna. Y estaba Minulla en oli casa, kova lo- särky selkärankassa. Tenías. No sé lo que tenía la columna, pero tengo las placas. Minä en tiedä oikein mitä minulla on, mutta tässä on minulla röntgenkuvat, jotka on otettu selästäni. Minulla oli siellä kova särky. ¿Cuándo aceptaste a Jesús? Bueno, hace muchos años. Ajá. ¿Y cuándo te Minä sanó olen Jesús? uskossa ollut jo Y bueno, vuosia. me sanó los primeros, el 8, 9, no me sanó Jesús, anoche me sanó Jesús. Ah, anoche la sanó del problema de la columna. Mutta nyt juuri la eilen columna illalla me había sanado. Tenía Koin- una desviación en la columna, me sanó la columna. El médico koin, me dio los että medicamentos, yo kaikki no los tomé, yo traje esto säryt para täältä orar. selkärankasta häipyivät. Esa noche el Señor me sanó. O sea, tenías picos del oro Sí, sí. y te podías mover. No, Ja minulla oraba oli acá luukasvain, y ryste, Jesús me sanó, voimakas me sanó ese ryste, día. joka tuntui päällekin päin selkärankassa ja se kaikki häipyi samanaikaisesti kun särkykin häipyi. Minä en voinut edes käsiäni liikuttaa enkä kumartua, sillä särky oli niin hirvittävä. Nyt voin sen kaiken tehdä Y sabe eikä que estaba yhtään loca, ¿no? tunnu Me mandó enää un kipu. electro. Como loca. Y porque yo estaba loca en mi cabeza, estaba enloquecida en mi casa, enloquecida. Mal de la cabeza. Sí, bastante. Minulla oli Bueno, kaiken mandó a lisäksi hacer hirvittävän este kova electro. päänsärky Y yo jatkuvasti. los papeles lo traje ahora y el hermano Ja me dijo minut que me iba a hacer el electro porque el Señor me käskettiin iba a sanar. Y no tengo nada del röntgenkuvauksiin, jossa otettiin tuollainen elektrokardiogramma minun päästäni. También perdí la vista. ¿Cómo? Perdí la vista por la columna, fui al Santa Lucia. Ja kaiken No tämän traje los sairauden anteojos porque me seurauksena minä olin tullut olvidé. Y acá me sokeaksi. volvió también la vista, se me dolió que Mutta traje kun los papeles. Herra paransi minun selkäni, paransi minun pääni, niin minä sain myöskin näköni. Sí, sí. Anoche caí después de tantos tiempos y yo decía, Eilen "Señor, illalla pero kun toda la rukoiltiin, gente niin minä cae, yo kaaduin no, tuolla ¿qué es lo maahan que ja pasa?" kun Pero nousin anoche cuando ylös, usted estaba dando testimonio, yo lo veía niin que usted se silloin iba y venía minä y me tunsin, cerraba että, de ojo, me että Herra encontré oli la koskettanut minua. Se cayó. Sí, Jesús te tocó. sí. Jeesus Sanó la kosketti vista, sinua niin la voimakkaasti, että columna, kaaduit, y te hizo una cabeza nueva. Qué bueno. että Herra teki sinulle uuden Dios te bendiga. selkärankan Fuerte el ja aplauso a Jesucristo. Aleluya. paransi sinun pääsi ja vielä antoi sinulle näynkin. Su nombre. Olga Ruiz. Olga Ruiz on Yo me nimeni. entregué en la campaña de San Miguel y hace 15 días Dios me sanó totalmente de 15 los huesos. vuorokautta Tenía sitten debilidad a los huesos y aparte artrosis. ¿Qué enfermedad era? Minulla Me dijo que era oli debilidad a los huesos, tuota, o sea que no, mis huesos no tenían fuerza para sostener al cuerpo. ¿Qué te pasaba? ¿Te caía? tuollainen No, me dolía muchísimo el luuhaurastuma cuerpo que no aguantaba niin, andar, että o sea, un día minä entero en voinut caminando o haciendo kävellä, las cosas. en Iba a trabajar y työskentellä venía llorando en mi trabajo lo que ja me dolían las niin piernas. hirvittävä Era una särky, että persona minä muy nerviosa, itkin nerviosa, ja histérica, minä olin no quería hirvittävän nada.
hermostunut odiaba a näiden todo el kipujen mundo de takia, lo joita mismo, jatkuvasti tunsin enferma que luustossani. me sentía mal. Devolvió la paz en mi casa y aparte la curó Ja mi hija kaiken de un dolor lisäksi de estómago que tenía, Herra, kun que hän no podía paransi comer minut, niin hän nada. paransi minun Cuando fue eso? Ella lo sanó el tyttärenikin, primer día que fue a San Miguel. A mí me joka terminó de oli sanar acá en San jo Justo. vatsastaan niin sairas, että Sí, ei voinut totalmente. mitään ¿Más syödä. problemas en los huesos? No, en nada. Eikö ole gracias. mitään vaikeuksia Ahora enää sí, luissasi? Sí. Ei mitään tunnu. Sí, hoy pude glorificar a Dios. Minä tahdon Dame un tänään fuerte ylistää aplauso a Herraa Jesucristo. siitä, mitä hän Dios on te minulle bendiga. tehnyt. Fuerte el aplauso al Señor. Aleluya. Halleluja. Tu nombre. Rosa. Mikä sinun ¿Qué pasó, nimesi on? Rosa? Bueno, Rosa. hace 20 días yo venía con temor. acá con mi 20 hermana. vuorokautta sitten minä tulin Y- ¿Qué con kampanjaan. temor? Porque vivía con miedo. Minä Cualquier cosa me pelkäsin kovasti. asustaba, sentía ruido en mi casa, no podía dormir de Minä noche, eläsin, me elin ponía jatkuvan nerviosa, pelon trataba mal a alla. mis nenas, Minusta que son tuntuu, että chiquitas, kotonakin no on tenían sellaisia nada que ver, pelottavia ääniä. Entonces yo vine a pedirle a Dios, oh Dios mío, Minä tulin quiero tänne sentir tu pyytääkseni presencia, Jumalalta, Señor. että Yo creo en ti, hän pero quiero sentir läheisyydellään tu presencia, quiero que me saques el poistaisi temor, los minusta nervios. kaiken tämän Quiero que tú pelon me ja saques tämän el hermostuneisuuden. Tú sabes mi problema y mi dolencia, Ja minä sanoin, Señor. Herra, sinä En ese tiedät momento minun yo särkyni ja sentí sinä tiedät fuego, minun me caí, pelkotilani. empezó a vibrar mi cuerpo, tembló. Ja yo dije, acá kun está la rukoiltiin presencia del sitten minun Señor. puolestani, niin minä värisin, koko minun olemukseni värisi hirvittävästi. Ja siinä hetkessä, kun Herra minua kosketti, niin minulta häipyi kokonaan pelko. ¿Cuánto hace? En lengua hace ya el jueves pasado. Ja tämän jälkeen, kun koin tämän kaiken, niin Herra täytti minut myöskin pyhällä hengellä ja olen saanut häntä ylistää ja kiittää uusin kielin. Sana, Nyt on libre Herra para la sinua gloria de Dios. koskettanut. Dios Kiitos te bendiga. Herralle. Fuerte el aplauso a Jesucristo. Ylistys yksin Fuerte el Herralle aplauso al Señor. tästä. Tu nombre. Carlos Mikä on Alberto nimesi? Olón. ¿Qué pasó, Carlos? Carlos Yo Alberto sufría de la Olón. columna desde el año 85. Yo me Vuodesta entregué a Jesucristo en el año 85 lähtien 24 olen de hirvittävästi noviembre kärsinyt en Casa Amarilla, selkäviasta. La Boca. Ja vivo acá sitä en on Morón. koitettu kaikella tavalla auttaa. Y desde aquel día no tengo nunca más dolor de columna. Ja ¿No sabes qué enfermedad era? millään ei voitu minun selkääni Aparte, kuntoon corto saada. de vista un poco. Siempre cuando llegaba a la noche ya me cansaba la vista, no podía hacer más nada. Kaiken lisäksi Cuando se minulla para oli Jesús myöskin empezó a hablar un silmävika niin, Sí, että caí- se väsyi niin, että minä en tocado por la mano de iltaisin Dios, enää y nähnyt una persona que mitään. estaba conmigo dijo que alcanzó a ver unas figuras blancas que me estaban operando cuando estaba en el suelo. Y siempre, nunca dejé de ir a las campañas. He ido a San Fernando, a Sanoi, että San minä Martín, olen tullut a tänne Moreno, San Miguel, evankeliskampanjaan y ja las bendiciones para mí, olen para mi ollut esposa, muissakin para mi hija, han evankeliskampanjoissa sido mukana. Enorme. Enorme. ¿Ves bien ahora? Veo bien y Ja puedo nyt agacharme, Herra on puedo niin hacer todas las koskettanut, että cosas. minä näen aivan täydellisesti kaikki. Ja selkärankani on niin kunnossa, että voin Sí, voy a la kumarrella. iglesia del pastor de Luca en la calle en Ramos. Gloria a Dios. Muchos me dicen, hermano, yo lo sigo en las campañas. Y eso a Monet mí no me pone nada alegre. sanovat, Usted me dirá että por qué. he kulkevat Porque las campañas evankeliskampanjasta son para toiseen. salvación. Y para Ei edificar tämä y para ole crecer, es minun mielestäni necesario que oikein nosotros hyvä tengamos asia, un pastor että ihmiset y una kulkevat iglesia. Amén. kampanjasta Amen. kampanjaan, vaan heidän Halleluja, pitäisi halleluja. paikallisseurakuntaan liittyä ja siellä palvella Herraa. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Su nombre. Mikä on Juana de nimesi? Correa. Pasó Juana. Emanane Y hace Juana de 2 años Correa. acá en la campaña Dios sobró mi vista. Porque yo no veía nada. Viime kerralla, miraba kun la täällä oli televisión y la kampanja cara 2 veía vuotta toda sitten, borrosa. Y con anteojos no minä podía ver en nähnyt tampoco, cada en vez edes era peor. silmälaseilla Mi mamá kunnolla. decía, ¿por qué no te haces un tratamiento? Iba al oculista, Minulle me daban sanottiin, anteojos, että volvía lo mismo. minun 2 o 3 días silmäni parecía que veía tarvitsisivat bien, después ya no veía nada. erikoiskäsittelyä. Y hace 2 años acá, gracias Ja a Dios, Dios me sacó los eikä anteojos, no. silmälasitkaan Veo lo más auttaneet. bien, leo la búsqueda, Ja leo la 2 Biblia. vuotta A sitten, la kun semana täällä que oli empecé a evankelimiskampanja, venir niin la Herra campaña de hace 2 kosketti años, minua, le digo a mi marido niin un minä domingo, sain niin justo los täydellisen domingos näyn, del että diario. nyt Le ei digo, ole "¿Vos sabés que vaikeuksia veo la letra chiquita?" lankankaan Me dice, neulan "Gloria a Dios, silmään no panossa. evangelio, no, pero igual." No es evangélico, pero dijo gloria a Dios. Sí, igual, ahora Sano conmigo niin, y että todo, pero omaisetkin, no va a la jotka eivät iglesia. ole evankelisia, niin entonces ovat le digo, sanoneet, että "Y cada kunnia vez veo Jumalalle, más, että y tuohon Dios me on devolvió la ihmeellistä, että vista, olet y noin aparte hyvän de eso, näyn saanut. sufría del reuma en las manos. Kaiken Y sabe lisäksi que Dios me minulla sanó, oli tenía reumatismi el aparato käsissä. para poner a la noche de caloría en invierno, yo no podía dormir sin el aparato. A las 2 de la mañana, a las 3 me tenía que levantar a poner gracias a Dios, hace 2 años no siento nada. Kaiken, No me duele las manos, puedo kaiken lavar con mun agua fría, agua caliente, lisäksi, no siento mitä nada. Herra Y otra minulle cosa que on Dios obró en tehnyt, mí hace niin muy poquito, hän paransi mirándolo myöskin por televisión, reumatismin escuchándolo por käsistäni. radio.
täydellisesti. Siempre a las 4 de la mañana, a las 4:20 cuando está. Kuuntelen teidän Lo sigo radiolähetyksiäni siempre. kello Y entonces 4 aamulla. Empecé a pedir por mi hemorroide. Yo tenía hemorroide. Y usted sabe Ja que sitten minua yo oli, digo a mi marido tantas cosas oli Dios me sanó, ¿por qué no me hyvin sana? vaikeat peränpukamat. Yo no podía comer queso porque era una cosa que me salían así las tripas afuera. Minä Y en entonces voinut me dice- syödä dice mi muuta marido, kuin bueno, määrättyjä pero vos ruokia, sabrás, kun vos tenés que pedir a tu Dios, nuo pero decir que peräpukamat tu Dios te olivat niin sana. Y usted sabe ärtyneet. que empecé a pedir 3 días seguidos y a los 3 días me salió como un huevo Ja morado. Bien morado kolmantena tenía. päivänä, Y le digo, kun no podía rukoiltiin caminar minun del dolor. puolestani, Anduve niin como 3 días sieltä así, irtosi me dice, kananmunan "Anda al médico, muotoinen vos solo vas a estar así". No, lihamöykky, Dios me está sanando, ja dije minä yo. uskon, että Y siinä usted sabe hetkessä que a los pocos Herra días minut se täydellisesti secó, paransi, de koska hecho, sen hace jälkeen ei 10 ole meses. minkäännäköistä vaivaa Gracias a ollut. Dios no siento más nada como queso, como lo que como, nada. todo Minä más syön bien. mitä tahansa, enkä ole sen jälkeen yhtään mitään tuntenut. Fuerte el aplauso a Jesucristo, Dios le Ylistys bendiga. Herralle. Aleluya.